Rakkaat katsojat, tervetuloa 7. kertaa Friday the 13th maratoniin ja tietenkin osaan 7. Älkää unohtaa, kohta alkaa live tällä kanavalla. Aletaan vähän unboxaamaan noita. Mulla on ihan sikana kertynyt leffoja tossa, joten 7:ltä alkaa live samalla kanavalla. Ja sitä ennen puhutaan vähän Jasonista. Elikkä tässä maratonissa käydään kaikki nämä Friday the 13th boxin hienon shout Scream Factory boxin kaikki Blu-rayt läpi ja katsotaan mitä ekstroja siellä on. Siinä on 12 leffaa eli 12 päivään asti tätä kuuta käydään joka leffa tästä läpi ja sitten 13 päivänä on Jason Friday the 13th live, että niinku tämä kanava kannattaa kyllä todellakin tilata. Ja hei, jos haluatte supportata kanavaa toisellakin tapaa, niin mä oon pistänyt kuvaustekstiin linkin Amazoniin tähän boxiin, että jos te haluatte ostaa tää ja sitä kautta ostatte, niin mä saan siitä vähän royaltia. Se on yksi tapa osoittaa tukea tälle kanavalle ja tämmöiselle kulttuurityölle, mitä mä tässä teen. Vuonna 1987 New Line Cinema -filmiyhtiö julkaisi tämmösen elokuvan kuin Nightmare on Elm Street 3 Dream Warriors, ja se oli hirveen suosittu. Ja se oli vähän tämmönen Jasonin hengen heimolainen, ottaen huomioon, että Freddy Krueger on sarjamurhaaja, vaikka se onkin unessa, mutta niinku tämä elokuvat oli sellainen niinku teinien suosiossa. Ja silloin Paramountin pamput olivat huolissaan, nimittäin heidän Jason 6 oli vähän epäonnistunut, koska niinku todennäköisesti sen takia, koska Jason 5 ei ollut Jasonia, niin sen takia ihmiset olivat pettyneet eikä menneet sitten katsomaan Friday the 13th part 6, vaikka siinä selvästi tuotiin Jason takaisin ja Jason Lives oli tässä niinku otsikossakin sitten, alaotsikossa. Mutta niin kuin yleisö jo kerran huijattiin, niin se oli vaikea saada sitä takaisin. Sittemmin kyllä niin kuin, yleisö kyllä löysi sen kotivideolla tämän part 6:nkin kyllä. Mutta tässä vaiheessa tosiaan Paramountilla oltiin huolissaan, että menettääkö Jason Voorhees mantteliinsa sitten Freddy Kruegerille kokonaan. No, sitten päätettiin, että 8. tammikuussa, että me tarvitaan ensi Friday the 13th, tarvitaan uusi elokuva. Ja tammikuussa alettiin kuvaamaan ja huhtikuussa 13. päivä 1988 yhdysvaltalaisin elokuvateattereihin ilmestyi John Carbiglerin ohjaama 7. osa Friday the 13th, part 7, eli The New Blood. Ohjaaja John Carbigler oli enemmän tunnettu erikoistehosten miehenä. Se on tehnyt muun muassa sote-leffaan erikoistehosta kuin Mausoleum, ja se on ohjannut sitten tämmöisen elokuvan kuin Troll, ei Troll 2, mikä tunnetaan yleisesti yhtenä maailman huonoimpana filminä. Se on Claudio Fragasson filmi, ja se ei todellakaan ole maailman huonoin filmi, se on helvetin hauska. Mutta Troll on hyvä filmi kans, ja sitä ennen se oli ohjannut myös osan tätä segmenttiä tästä Saatanan lunnaista. Eli John Carbigler tuli vähän tämmöistä Full Moon-ympäristöstä, eli siis se oli tottunut tekemään tosi halvalla, ja niin halvalla nopeasti, ja siis näyttäviä efektejä sitten. Ja se oli hyvä valinta, sillä John Carbigler ei olisi halunnut jatkaa tätä Jason-tarinaa, koska hänen mielestään niitä oli nyt jo tehty liikaa, ja ehkä sen takia se sai tämän pestin sitten, kun paramountilaiset ajattelivat, että joo, me halutaan joku äijä, joka pystyy ajattelemaan out of the box. No, siihen lisättiin tämmönen sitten, hylättiin tää Tommy Jarvis ja Megan aikajana, mikä oli 6, mikä oli sinänsä ihan hyvä, ja tuotiin tilalle tuodaan tämmönen henkilö kuin Tina, eli Tina. Hän ei pelkää, vaan tappaa kostaakseen, ei vaikka. Tina, hänellä on telekineettisiä voimia. Ja sitten Tina on psykiatrisessa hoidossa. Ja sen hoitaja, tai siis tää lääkäri, jota esittää Bernie Lomax tosta Weekend at the Bernie'sista. Mä en muista sen näyttelijän, mutta sovitaan, että sen on Bernie. Weekend at the Bernie's. Weekend at the Bernie's tuo sen. Sorry. Weekend at the Bernie's tuo Crystal Lakein rauhoittavaan ympäristöön tämän Tinan äitensä kanssa. Ja siellä hän haluaa käyttää tätä ja saada nämä unlokattua nämä telekineettiset salaisuudet sitten. Eli hän periaatteessa käyttää vain omiin kunnianhimoisiin tarkoitusperiin.
tätä Tinan mahtavaa voimaa. Ja totta kai, eihän se Crystal Lake olisi Crystal Lake, jos ei siellä naapurissa olisi sitten niin kuin joukko teinejä, jotka ovat saapuneet sinne lomailemaan. Kyllä, käy ilmi, että Tina on vahingossa lapsena sitten tappanut isänsä, kun se on raivopäissään upottanut laituri ja isä on hukkunut sen järveen. Ja sitten nyt uudestaan sama skenaario toistuu, koska Tina raivostuu, mutta tällä kertaa hän ei upotakaan järveen mitään, vaan löytää Jason Voorheesin, joka on sitten ollut veden alla kettinkiin köytettynä siellä niin kuin ehkä parin metrin syvyydessä. Mua ihmetyttää aina tämä niin kuin Crystal Lakein poliisivoimien täydellinen kädettömyys ja leväperäisyys. Eikö ne löytäneet Jason Voorheesin ruumista niin kuin kaiken sen verilöydön jälkeen? Siinä, niin kuin, täällä oli niin kuin kymmeniä silminnäkijöitä sen sillä, että se Tommy Jarvis upottaa sen siihen järveen ja pistää sen sillä kettingillä. Eikö ne poliisit tullut sitä tutkia, että niin kuin, eikö ne kukaan sanoa, että joo, mä näin kun se ruumi supposi tonne. Aa, vittu, mennään muuten kattoo, niin kuin, että joo. Ei, mutta siellä se on. Siellä se ruumis on. Odottaa vaan telekineettistä naista, joka pystyy sen nostamaan sitten. No, sitten alkaa tietysti hirveä tappaminen ja sitten tässä on todella hyvin tehtyjä kohtauksia. Tää on mun mielestä niin kun ihan ykkösluokkaa tässä sarjassa kyllä, niin kun mennään siihen kohta tarkemmin. Mutta tää just telekineettinen aspekti tuo tähän mielenkiintoisen uuden lähestymistavan. Ja sitten tietysti John Carl Beagle, se vähän innostui näistä maskeerausefekteistä. Ja kuten varmaan kaikki siellä tietää jo, niin tää on kevyesti näistä niin kuin sensuroidun Goren osalta, näistä Friday the 13th elokuvista. Toisin kuin Danny Steinmanin filmi, mikä olisi Leesin filmi ja tämmönen, niin tässä John Carl Beagle todellakin satsasi niin kuin helvetisti näyttävään Goreen. Ja käytännössä kaikki jäi sitten leikkaushuoneen lattialle, niin kuin tässä on huimat tappokohtaiset, tai oli. Bernie, Weekend at the Bernie's, ja sitten vedetään, niin kuin, se on tuolla jollain ihme trimmerillä, vedetään suolet pihalle, ja yhdeltä äijältä puristetaan pää, niin kuin rusinan kokoiseksi, niin että verta roiskua kuin Sam Peckinpah filmissä, ja sitten kaikkea muutakin vesurilla lyödään totta kai perus, ja vesurilla lyödään sekä päähän ja mahaa, ja mitä kaikkea tehdäänkään, ja irtopäitä on, ja kaikkea tämmöistä hienoa, ja ehkä niin kuin sitten tämän stuntmiehen suosikki tappokohtaus, mitä hän on ikinä tehnyt, sanoo, että se hakkaa sen yhden muijan niin makuupussissa päin puuta. Ja tässä nyt päästään stuntmiehen, eli tässä elokuvassa ensimmäistä kertaa mies nimeltä Kane Hodder esitti Jason Voorheesia, eli Kane Hodder tunnetaan tietysti miehenä, joka 3 kertaa esitti Jason Voorheesia, että se toi tähän hahmoon semmoista, tiedätkö, niin kuin tietynlaista Terminator-tyylistä uhkaavuutta, ja se hengitys, niin se tuli Kane Hodderilta. Siis se oli tämän John Carl Beaglerin ohjaajan niin kavereita. Ne oli tehnyt ton Prisonin yhdessä, siis Renny Harlinin Prisonin. Siis siihen oli toi tehnyt efektejä tää Beagleri sitten, ja ne tunsi sieltä, ja ne tunsi sieltä sen takia, kun Kane Hodder oli ollut siellä stunttina tässä Renny Harlinin filmissä, niin siitä sitten tiesivät tähän. Ja Beagleri on sitä mieltä, että tää jätkä pystyy tekemään nämä kaikki hurjat stuntit tässä. Siinä on palamista ja hukkumista ja räjähdyksiä ja kaikkea, mitä Jasoni tykkää tehdä sitten. Tää oli toinen kerta, kun Jason ei juokse. Se Jason ei juokse tuossa edellisessäkään osassa, kun se on niin kuin selkeästi se nousee haudasta. Se on vähän enemmän semmoinen Frankensteinin hirviö. Mutta tää Jason tässä, mitä Kane Hodder esittää, niin tää on siis todellakin Jumpy Jason. Eli siis tällä on niinku, tiedätkö, jumalauta selkäranka näkyy. Se on niin mädäntynyt, että poskesta puuttuu palanen. Ja sitten kun se niin kuin lopussa maski lähtee, niin holy shit! Se on kyllä niin kuin vaikuttava ilmestys. Kenties ehkä vähän liiankin vaikuttava, että se ehkä vähän on liian niin kuin ehkä huomioon herättävä maskeerausefekti. En tiedä, siis se on tosi näyttävä, mutta niin kuin musta aina tuntuu vähän, että se kuuluisi ehkä toisenlaiseen filmiin. Että se on niin over the top maskeeraus, että se ei näytä enää yhtään niin kuin siltä. Siis se näyttää vaan zombielta, eikä niinkään kehitysvammaiselta, joka on kuollut, on tapettu 50 miljoonaa kertaa jo aikaisemmin. No niin, mutta siis joo, tää on pieni valitus, koska se on todella hieno kohtaus kyllä. Ja siis muita hahmoja tämän lisäksi on semmoinen tosi bitch-hahmo, ja sitten on tietysti komeen näköinen
äijä. Sitten meillä on tämmönen science fiction fani, mikä fantasioi science fiction kirjallisuudessa. Tää on selkeästi tulee vähän mieleen toi Crispin Glover tuosta nelososasta. Itse asiassa mä ihmettelin, koska Paramountin omistuksessa oli toi Star Trekkin siihen aikaan, niin miksei se puhu ikinä yhtään niinku Star Trekistä, ja siinä ei mitään niitä Star Trek-leluja siinä on esillä. Niin mun mielestä se olisi ollut hyvä touch siihen, mutta semmoista nyt ei ollut tähän keksitty sitten. Joo, siis tää on hyvin rakennettu elokuva, kuten niinku Joseph Zito, joka teki sen nelososan, niin John Carl Pichler osaa tehdä jännittäviä kohtauksia. Se osaa kuljettaa tarinaa tosi verkkaisesti, ja niin kuin mä sanoin, tää telekinesiavoima, niin se tuo tähän uuden aspektin, se on vähän niinku tosiaan, tossa sanotaankin kommenttirailta, vähän niinku Carrie kohtaa Jasonin, ja siis ei tää ole mitenkään huono idea. Lopputaistelu on erittäin mielenkiintoinen, ja siinä jopa Jasonin, niin kuin, sillä on niinku paskat housusta, ei vittu, mitä tää muija tekee, niin kuin, se ei koske, ja niin kuin kaiken maailman paskaa lentää mun päähän kiinni, että mitä helvettiä täällä tapahtuu, että Jasoninkin hämmästyy siinä, että onko todellakin Jason lopulta kohdannutkin sen vertaisensa sitten, no ei sentäs, koska tääkin storyline sitten unohdettiin tämän jälkeen, että tosiaan tää telepaatikko, telekineetikko Tina on tosi hyvä hahmo tässä, ja jälleen kerran, kuten niin kuin Megan tuossa edellisessä, niin meillä on taas todella vahva naisosa, että niin kuin ihan turhaa paskaa väittää just Wonder Woman tai joku muu Marvelin paskahousufilmi, mikä nykyään on tullut, ja sitä markkinoita jo ensimmäisiä vahvoja naisia, niin ei vittua. Kattokaa Friday the 13th, pelkästään näissä, siis puhumattakaan muista 80-luvun slashereista tai muista action-filmeistä, niin pelkästään näissä on tosi vahvoja haamoja. Mä antaisin tälle 3,5 tähteä, tää menee ihan parhaimmistoon, mä en vieläkään mene siihen neloseen kyllä, en tiedä menkö koskaan tässä, mutta niinku tää on ehdottomasti parhaimmisto, ja siis taas aivan varmasti, helposti 4 tähteä, jos MPAA:n kusimulkut ei olisi kajonnut tähän niin rankalla kädellä. Siis edes olisi jättänyt jotain näistä hienoista efekteistä, mitä tähän oli tehty. Niin siis kaikki kohtaukset tässäkin tuntuu tosi typistetyltä. Mutta onneksi John Carl Pichler se on sentään taidokas ohjaaja, kuten Joseph Zito, niin se pystyi vähän ohittamaan näitä. Mutta kyllä siinä monta kohtausta ennen kuin jää sillä, että jaha. Nyt leikattiin pois niin kuin, vaikka siinä olisi niin kuin enemmän mitä näyttää. Sitten meillä on tässä tämä Blu-ray show kautta Scream Factorilta, meillä on siellä levy, ja kuten tässä edellisessä osassa, meillä ei ole vaihtoehtoista julistetaidetta, en tiedä miksi, koska mä en tiedä, että tästä on muukin julistetaide, mutta sitten meillä on tämmönen stilli tästä leffasta sitten tuolla takakannessa. Tässä meillä oli 2 kommenttiraitaa, joista kummassakin on ohjaaja ja sitten toi stunttimies Kane Hodder. Ja sitten tuossa kolmannessa kommenttiraidassa on vielä toi naisnäyttelijä, mikä näytteli tätä Tinaa sitten. Mutta ne ei ole samalla kertaa äänitetty, vaan niinku tää näyttelijän repliikit on leikattu sinne väliin. Ja nää ei ole siis samaa kommenttiraitaa, vaan ne on 2 kertaa tehnyt tämän John Carl Pichler ja sitten tämä Kane Hodder tämän audiotrackin. Nää ei taida olla mitään uusia, koska tässä ei lue new, eli nää on ollut aikaisemmalla levyllä sitten jo. Sitten meillä on luonnollisesti dokumentti taas, Jason's Destroyer, Making of Friday the 13th, muistelua elokuvan tekemisestä, ja sitten ennen kaikkea tästä, kuten näissä kommenttiraidossakin, muistellaan sitä, että paljonko leikattiin helvettiin tästä. Sitten tässä oli kummallinen dokumentti, tämmönen Mind Over Matter, The Truth About Telekinesis. Eli siis joku dokumentti niinku oikean elämän telekinesistä. Älkää kysykö, mä en kattonut siis niinku, kello oli jo paljon, mä oon tähän, oh my god, niinku ei. Miksi tässä on tämmönen? Ihan perseestä tämmönen. Joo. Sitten tässä oli joku kummallinen dokumentti, tämä Makeover by Maddie, Need a Little Touch Up Work, My Ass. Tämä oli tämmönen nää elokuvan näyttelijämuijat kokoontuu nykypäivänä, tai koska se on kuvattu 2010, ja sitten menee niin kuin meikkaamaan toisiaan. Niin kuin erittäin kummallinen dokumentti, niin kuin mä en saanut tästä kyllä yhtään mitään irti. Siinä ei tuntunut mitään pointtia. Siis niin kuin paras ekstra ehkä tässä boksissa, niin tässä on tämä last scenes, eli tästä me nähdään ne kohtaukset, mitkä olisi ollut tässä elokuvassa. Ja siis tämä on laajalti saatavilla YouTubesta, tämä tosiaan tämä workprint-video, että niinku, tämä ei ole mitään uutta, että niinku, ne on ollut aikaisemminkin nämä sitten saatavilla, nähtävillä tämä. Ja mä en tiedä, mikähän vittu siinä on, että siis nämä on varmaan paskimmalle VHS-nauhalle nauhoitettu tämä slash scenes, että niinku, kuin ne on kehdannut nauhoittaa niin huonokuntoisille VHS:lle. Siis niinku, mä en edes
Siis mä en varmaan edes omasta hyllystä niinku kurasintakaan paskanauhaa, minkä mä tuolta vetäsen, niin siis niinku en ikinä löytäisi niin paskalla kuvalla olevaa VHS. Niinku olisin varmaan kannattanut sitä, jos sä nauhoittelet workprinttejä, niin niinku tee ensimmäisen polven kopio ja nauta se johonkin laatunauhalle. Meinaan, se on ikävä kattella, se menee koko ajan sellaista väreitä, niinku koko ajan sellaista tracking-häiriöä, ja siis niinku ei mitään ihan pientä, vaan ihan kauheeta, niinku, että niinku huhuh. Ja siis niin kuin ne sanoo tuossa dokumentissa, sanoo sitten nämä tekijät, että todennäköisesti nämä dailies on ikuisesti tuhoutunut. Mä en tiedä oikein, mikä se politiikka siellä Paramountilla aikaisen on ollut, että niin kuin, onko ne heittänyt oikeasti, niin kuin, tiedätkö, niin kuin nämä, tiedätkö, kameranegatiivit, heittääkö ne niin kuin menee vai? Eikö ne niin kuin säilitä niitä ollenkaan? Että mä en tiedä. Että sitähän mä aikaisemmissa jaksoissa spekuloin, että ne saattaa olla siellä nämä alkuperäiset kuvatut kohtaukset saattaa olla se jossain Paramountin holveissa, mutta niin kuin, nyt kun tässä sanottiin sillä lailla, niin voi olla, että ei niitä enää ole missään tallessa, joten todennäköistä on, että näitä ei ikinä saada sitten enää yhtään mistä. Ne pitäisi sillä lailla, niin kenties sitten kun, oi, nyt mä en tiedä, niin kenties sitten kun siis tämä tämmöinen tietokonegrafiikka ja fotorealismi kehittyy niin paljon, että pystytään tekemään täysin saumattomasti yksi yhteen tämä niin kuin semmoinen reenactment. Ehkä ne pystyy CGI-nä tekemään nämä niin kuin poisleikatut kohtaukset ja sitten vaikka rekonstruktoimaan jostain niin kuin ehkä kuvakäsikirjoituksesta tekemään niin kuin nämä leikkaamattomat kohtaukset. Tämä, niin kuin, en tiedä. Huippuleffa. En sano vielä tässä vaiheessa, puhutaan sitten livestä sitten, että miten tämä rankkautuu, mutta siis sanotaan näitä ihan parhaimmistoa kyllä tämä on. Jännittävä, mielenkiintoinen, kekseliäs ja hyviä tehosteita. Vittu mikä räjähdys siellä lopussa. Niin kuin Jason-leffassa ei ole kyllä tuommoista räjähdystä nähty. Ja tämä tehtiin 3,5 miljoonan budjetilla. Ainakin Google sanoi, niin Wikipediassa luki 2,8 miljoonaa. En tiedä kumpi on oikein. Toiseen varmaan on laskettu mainosbudjettia tuolla. Mutta siis tämä siis tehden siitä, että tämä oli toiseksi kallein siihen asti Friday the 13th elokuvista. Se kolmasosa maksoi oliko se 4 miljoonaa, mutta se johtui siitä, että se oli 3D:nä kuvattu. Mutta tämä oli siis niin kun, siinä mielessä niin kun iso satsaus tai kallein näistä ei-3D-elokuvista. Ja siis tämä tuotti lippuluukulla sitten niin kun, ei niin vähän, siis tämä oli toiseksi vähiten tuottava Jason, eli niin kun, tuntui vähän siltä sitten Paramountilla, että niin kun, alkoi haistelee vähän siitä, että onko nyt Jasonista vähän puhti sitten loppumassa. Eli Jasoni piti sitten heittää vähän uuteen miljööseen, ja siihen me päästään sitten huomisessa jaksossa, elikäs Jason Goes to Manhattan, että sitten pistettiin Jasonin keskelle New Yorkin sykkivää sydäntä, että miltä se jakso sitten näyttää. Tulehan huomenna paikalle. Mutta älä unohda tulla Unboxing Liveen paikalle, että siis jos mä nyt nauhoitan, nyt on torstai kun mä nauhoitan tätä, jos ei tässä nyt ihan mitään ydinsotaa syttynyt tai jotain muuta vakavaa, niin kyllä mä oon silloin, on sitten tässä 7 aikaan, on sitten tällä kanavalla livessä, että tulehan sinne katsomaan. Ja hei, muutenkin kerro mulle kommenteissa sitten, mitä sä oot mieltä, oliks tää täyttä paskaa, mitä mä puhuin, tykkääks sä tästä leffasta, onks se sun suosikkeja, onks se sun mielestä niin kun mielenkiintoinen, niin kuin mä sanon, vai onko se niin kun sarjan huonompia, koska semmosiakin kommentteja mä oon kuullut kyllä, että niin kun näin. Ja tosiaan niin pistä sitä peukkua ylös, mä arvostan näitä ja tosiaan niin jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaahan sen kanava. Ja tosiaan jos haluat tämän boksin tilata, niin arvostan jos tilaat sen toista kuvaustekstin alhaalta olevasta linkistä, koska niin kun, siitä mä saan vähän välityspalkkioa sitten muutaman sentin, niin sekin aina lämmittää mieltä, jolla pystyy ostamaan sitten uusia tällaisia vastaavia bokseja sitten, mitä tulevaisuus nyt tuo tullessaankin. Niin. Semmosia tällä kertaa, ja vielä hymyilyttää. Tässä on kuitenkin vielä aika paljon leffoja vielä jäljellä, joten katsotaan miten äijän käy. Ja hei, kiitos sulle, kiitos ajastasi, että viitsit katsoa näitä, ja tosiaan, että olet vielä siellä. I like you, jee. Ah, yeah. Lätkä maskin. Se on sätkä askimies. Push it in a busy arm. This is the life of a VHS fan. Push it in a busy arm. Push it in a busy arm. This is the life of a VHS fan.